Hiiman ja maailman valtiaat! Olen Adam, Eternia prinssi, Harmaakallon linnakkeen puolustaja. Tämä on Kringer, peloton ystäväni. Sain uskomattomat voimat päivänä, jolloin sanoin Harmaakallon tähden. Minä olen vahvin! Kringer muuttui taistelutiikeriksi ja minusta tuli He-Man, maailmankaikkeuden vahvin mies. Vain 3 muuta tietää salaisuuden. Ystävämme Velhotar, Asemies ja Orko. Puolustamme Harmaakallon linnaketta Skeletorin pahuutta vastaan.